No niin, hyvää iltaa kaikille ja nyt mennään nukkumaan. Tai no ei pitänyt mennä nukkumaan, mutta iskipaata aika, että me nähdään se summa, mikä tullaan sieltä. Eli aamu piti saada tänne. Noin. Eli viime jaksoa veittiin 200 autoa ja tuossa ne on, niin sitten otetaan rahat talteen. Mitä hittoa nyt tuli vasta? Mä en katso, että niinku, eikö se tule ollenkaan. Joo, kiitoksia. Kiitoksia. Eli 3,2 tonnia. Noin. Nyt mennään 5,7 tonnia. Riittääköhän sekin? Ja sitten piti joku juttu piti me ottaa täältä. Että hias ei häviä. Joku kommentti oli. Mikähän se nyt olisi ollut? Se on varmaan tämä skip-unkle, eli tuosta kun painetaan, niin hias ei häviä enää arvostavasti meidän, niin aina kun se avattaa peliä. Nyt sitten kaivolle, että ei kuolla. Ja pitäisi jostain joku yksi auto löytää vielä, tai joku keikka saa. Jos niin kuin nähdään, että ei ole äijä paikalla, ei voi tyhjentää kaivoa. Mutta nyt tuo summa on eritä kaikkia vielä ihan. Se on lähellä, mutta ei riitä vielä. Mikäs aija siltä hiippailee? Elähän kuitenkaan siihen se niinku rekaalle menee. Onpa rumaa paita, kun tommonen harmaisten musta teksti, ei se saa mitään selvää. Ai niin, me löytämään tankkikin, että sä tyhjentymässä kohta. Ihan kokonaan unohtuu toki homma. Nyt voisi jättää rekaan meille kenttään. Mä en tiedä yhtään, miten kauan ollut punaisen, niin mun pakko ne juoda varmuuden vuoksi. Tämä en vaan kuoli. Painu helvetti. Painu vittuu, saatana. Mene vittuu. Sä oot kyllä yks kyrvän syyllä. Onko kummituksia talossa? Ei ole. Ai, on kyllä ihanan kylmää vettä. Joo, mun tien niinku okei, syksyinen tommonen kaivovesi, niin huhhuu. Kyllä vihloa hampata, kun tuommoista juo. Ja kun se ettää muuten ihan saatanasti tuommonen. Joo, tätä voi kyytiin pääse. Joo, semmonen. No, toista kautta sitten. Ja sitten oli joku kommentti, ellei ihan väärässä on, niin että olisi hiekkaamon tuolla latoauto vielä. Tosi en ole varma, oliko se niinku viime video on tullut, eiskö mä nyt tuossa äsken niin nopeasti luvin sen kohan. Tämä on semmonen huhu, sanotaan, että huhu on, että sillä on latoauto siellä. Se olisi niinku sit semmonen iso, jos olisi niinku monen tonni. Niinku vettä ison teen kautta, niin se olisi tosi helppo niinku viiä sieltä. Mutta jäähän nyt miettimään tuota tilannetta sitten. Varmaan ehkä käyn tsekkaamassa sen ehkä en. Vähän nyt riippuu. Mutta nyt ainakin meikäläinen ajaa sen tankille. Tankataan sen verran, että tällä nyt niinku ei jää tien varteen. Joo, tankille. Sitten lähdetään hiekkamontulle. Joo. Tääs vittu. Kello on 9:30. Ehkä me kävellään hiekkaamon tulla sitten ekana. Koska kyllähän tuot riittää tuo kiisseli sinne asti ja takaisin. Mutta en tiedä mikä järki tuo oli niinku aikoinaan muuttaa tuo niinku, että kauppa auki 8:00-10:00. Tässä on mitään järkeä. Vaikka nyt tuommoinen kyläkauppa onkin, millä on niinku omat tavallaan aukiolajat. Yleisesti tuommoissakin, mitkä tuommoinen tuo peräädyy tuo kylä, niin on aika paljon vanhoja ihmisiä, jotka liikkuu aamulla. Ihmiset lähtee aikaiseen töihin. Sun muuta, niin mitä järkeä niin kauppa on 10:00 kiinni. Se olisi niin hätäisin, millä olisi eväät siinä. Nykyään kun 9:00 saa kaljaa, niin se olisi juopattu juomassa kaljaa 9:00 aikaa heti hakemassa.
Ei mä vissiin niinku ymmärrä ton bisneksen päälle juuri. Juuri mitään. Radio päälle. No tuo on kyllä väärä. Ei vittu! Ei! Ei vittu! Joo. En sano mitään. Kaikki tietää syyllisen kanssa oli, mutta en sano mitään. Jokainen voi päätellä itse. Ei helveti helvetti. No sanoo, kun jotain teet, niin sitten havaitsit, että ei hitto, auto on, niin kuin rekka on tuolla ojassa kohta. Miten mä nyt tuonne takaisin pääsen? Nyt ei niinku huijata silleen. Nyt en, mä voisin vaan lentää ja hakea sen, mutta en. Se on niinku minusta liikaa nyt tässä kohtaa, kun oma virhe oli täysin. Jos on vaikka peli olisi lakannut jotenkin, en mä olisin kuullut, sit mä olisin varmaan lentänyt, mutta... Tuli täysin omaa vikaa tuo. Mistä luki Stoves termostaatti luki tuossa äsken? Mitä hittoa? Hiukan termostaatti vilahti. Sekö menee tappo vai? Kuitenkin toi matka tuonne juoksemalla on liian pitkä. No ei, kyllä se ei välttämään hahmo niinku pystyisi menemään, mutta mä ite jaksan juosta sinne asti. Onko tällä niinku mopoa? Ei, mutta niinku tässä näette, että hiasi on tässä kadonnut. Meillä oli hiasissa kylällä jo, eli tässä niinku näette, hiasi on tässä ollut. Nyt mä otin sen skip-unklen, nyt otan viimeisen kerran hiasin tähän. Tämä ei ole siis huijaamista nytte. Vaikka joku saattaa, että mä huijaa, mutta... Mulla viimeksi kun mä tulin kylälle, mulla jäi hiasi tähän, koska tässä on tämä mummo ostokset on tässä. Tää mummo pyyti, ja mä nyt pilalle jo kaikki, päti sokeeni. Eli... Tuo ei oo mitään huijaamista tuo. Nyt niinku onneksi tämä meidän hiasi oli tässä. Nyt teidän kommenttien perusteella ei tarvi enää kertaakaan ottaa tuolla takaisin täkseen. Kipaattiin se unkle sieltä, niin se ei varasta sitä enää kertaakaan. Nyt varmaan käymään sitä kautta sotoa. Ihan hiasella sitä elää tulee päälle siltä. Nyt täällä niinku skootattaa alue, onko sillä. Jos ei oo, niin rekka melkein saa jää siihen puuhun, mihinkä se törmäs. Koska mä siinä oikeastaan niinku mitään tee. Tai no, teen kyllä, mutta... En ainakaan nytten vielä tee sitten, jos ei oo mitään latoa auttanut. Näin se pärässä olis kaukana, jos on noin lähellä tuossa. No miten se niinku tuonne livahti tuonne? Mä tässä niinku katoin vielä niinku, että auto tuli, sitä mä tartun peli ramppaa, mä sitten taas niinku... Lähti niinku eri suuntaan menemään tänne. Johonkin pikku hikiseen puuhun on törmännyt. Noni, nyt kaljarikan kanssa kolari. Ei uskalla, ei pysty. Älä muuta oikeesti voi olla latoauto, koska mehän kun mä itekin nähnyt tällaisen latoauto. Mä kun mä tästä aina, mä katon tuonne hiekkamon tuli just aina sen takia. Kyllä sillä perkele tuommo iso latoauto muuten on. Okei. Nyt semmonen homma, että pitäis niinku tavallaan tässä tuo... Pitäis niinku vaihtaa tavallaan autot päättää, että hiasi sen tien varten hetkeksi aikaa. Onko toi nyt pelin kalle? En muista, mutta tuo oli 3 000 auto kuitenkin. Se riittää saman tien kaikkeen. Kiväärit, panokset, kaikki saa saman tien. Ja vielä viinaa päälle. Tähän saatanan kovaa löytö tuo. Tää nyt viimeistä tarvii sitten murehteista tarvita ollenkaan. Se on ihan niinku yksi hailee, missä viimeinen sitten on. Oi vittu! Joo. Joo, te ette nähnyt taaskaan yhtään mitään. Te ette nähnyt mitään. Ja se ei kääntynyt kylelleen. Te vaan nyt niinku kuvittelette kaiken. Tämä on nyt niinku... 2 vuoden takaa tapahtuma. Flashbacki. Jostain niinku tämmönen uusinta nahote. Ei vittu, jos se jää tähän, ei jää. Elä mene käänny paska nytten. Tässä on yksi syy niinku keskittyä ajamiseen monesti.
että voisi enemmän keskittyä, eikä vaan puhua liikkoa. Ja oikoon niinku... Miksi tämä ei käänny ollenkaan? Mä tästä toinen puun. Tälleen saa niinku tuossa eestä työnnettyä, mutta se vaan niinku kohtaan katollaan kokonaan. Näin, just näin. Mutta nyt ehkä riittää tuo kääntövoima riittää. Ei riittänyt paskaa. Tästä eestä se hyvin niinku pomputtaa kyllä. Mutta nyt taas yrittää tämän kääntää tuon katolleen. Just niinku näin. Ja nyt se pötköttää ihan tällä täysin liikkumatta. Okei, okay, oh hei hei! Ei vitsi, miksi teki taas on renkaat, teki tämmösen jutun perhanaa? Oli niin lähellä näittekö, perhanaa? Tämä on niinku myös tuuripeli osittain tämän perhanaa. Miksi et ei voi niinku tolle niinku kuitenkin tuliikennelikään, niin miksi ei voi niinku kääntää sitä ympäri? Kyllä se näin päin kääntyy, mitä ei ajattelisi, mutta toisinpäin se ei käynyt millään. Joo. Juu. Tähänkö se meidän matka päättyy? Tuo sokerikin tuolla, muun muassa sokerikin tuolla pitkin peltoja. No niin, käännypä nyt. Ei. Okei, säästettänyt energiaa. Joku nyt voi tuosta suuttua, mutta mä kuitenkin yritin. Yritin kuitenkin parhaani. Välillä on pakko ajatella niinku katsojien tota... mielenterveyttä tai seiviä, että ei voi niinku tuohon jättää tuota. Jos nyt kääntyy vielä kerran tässä matkalla, sitten mä... tämän seivin koonan pois tämän koneelta. Ihan varma homma. Painu helvettiin. Haista vittu. Ei mun sanoi. Eikä nyt tässä mene tuen toiselle kaistelle, kuitenkin tulee tää auto. Ei tule. Ihan se nyt jää tähän. Sitten takaisin tällä haitalla autokylälle. Niin sitten tämän paskan voi tankata sille osittain, että pääsee korjaamalle asti ja takaisin kylälle sitten. Älä valu sen hiasen päälle ainakaan. Hyvä, aletaan ainakin painaa tänne. Mummo on kyyvissä. Kauhekin, kun mummolla on niinku paskat hossa. Hyvin kiihtynyt tämä. On tää aika lähellä kyllä nollaa tuo. Kuitenkin tuo poistulomatko hitaampi, enemmän painoa, niin... Mitä tässä nyt käy sitten, en tiedä. Tuo mukaan ei kovin kauan, että se menee. Joo, nytten sitten. Tuonnehän me ei päästä, niin meidän pakko se niinku tavallaan... Se on pakko nostaa vähän tästä pois. Koska muuten tuo niinku takalisto ottaa niin pahasti kiinni, että se ei nouse. Se on niinku tälleen helppoa nyt, ettei säästettää aivoja. Mielenterveyttä, nui. Ja sitten tilanne on se, että nyt pitäisi niinku... tämä roska vie kylälle asti. Ei röykiä pitänyt ottaa, kun piti laittaa loville tuo. Olipahan taas säättöä. Oli kyllä täysin ihan omasta niinku... niinku ihteni vikaa tuo säätö kyllä. Hyvin se nousee sieltä. Ja jos nyt katkii tuo köysi, niin mä sitten haen sen lentämällä pois. Ellei mä ite törmään ainakin saakelin puuhun. Nyt voi laittaa korkealle tuon vaihteiston ja... Onko se tippunut jo saakeli? Ei. Röyki poltetaan pois.
Nyt se on riski, että katkii köysi, mutta mennään varovasti. No nyt taas katketa. Ei vitsi. Eikö kyllä se ole vielä mukana? Okei, se on vaan niin kevyen tuntunut nyt yhtäkkiä. Yleensä tullut saakeliin painevaa joku naista. Tää tuleeko vettä vaan tuolla perässä? Mutta joo, oli tämmönen saatu tänään sunnuntaina. Pyhäpäivän saadut tuli tässä. Tässä semmoisen omat, että mä ite jatkan pelaamista hetken tässä ja... Eli sen verran, että mä tankkaan sitä. Näen tämän roskan kylälle, mutta... Video on hyvä lopettaa näihin kuviin nyt, se on pelattu ihan tarpeeksi taas. Ja täytyy myös pahoitella, että... Säätämistä on. Ja se on valunut tänne asti, no toi ihan hyvä, vaikka se on valunut tuonne. Lepu pitää kestää pois, mutta joo, kiitoksia katsojille ja... Me nähdään tuossa huomenna varmaan, tai yli huomenna. Huomenna varmaan nähdään, joo. Kiitoksia ja hei hei. Joo, ei jaksa katsoa sun naamaa. Ai että kun on hyvä. Paskas housusta vaihtaa. Leipä ei odon kautta.